Mut tuota, ja kiva kun teitä on tullut... Kiva kun teitä on tullut näin paljon paikalle tähän niin kuin keskelle lauantai-iltapäivää kuitenkin. Joo, niin kuin tässä alussa kävi ilmi, niin tämä on tosiaan osa Vasemmistoliiton eduskuntaryhmän tämmöistä kiertuetta ja ensimmäiset tilaisuudet oli elokuun puolella ja niissä ideana aina, että on 2 tai 3 kansanedustajaa ja sitten paikalliset järjestöt järjestävät jonkun tilaisuuden ja ollaan tiedetty ihan alkaen sieltä, olisiko joku käynyt jopa Utsioilla, nyt en muista, mutta tuota, viime maanantaina mä olin Eila Tiaisen kanssa kiersi Varsinais-Suomea, niin se taisi olla eteläisin, tai ainakin läntisin ja eteläisin paikka sitten. Ja meillä on niin kaikkia yhteensä ollaan oltu noin 30 paikkakunnalla. Ja tämä on jatkunut hyvin pitkään, jo 20 vuotta tämä meidän niin kuin perinne, että järjestetään näitä kiertueita ja tarkoituksena vielä yrittää saada ne vaalien välille sillä tavalla, että ei välttämättä ole muuten kauhean paljon ohjelmaa just siihen aikaan. Ja ihan kivasti mun mielestä on ollut ihmisiä ja kuunneltu ihmisten terveisiä sinne eduskuntaan ja sitten samalla kerrottu, että mitä siellä eduskunnassa on meneillään. Ehkä tällä hetkellä siis kaikkein polttavin aihe, mitä siellä eduskunnassa käsitellään, niin se liittyy kyllä ensi vuoden budjettiin, niin kuin syksyisin usein liittyy. Ja sitten ehkä tänä vuonna erityisesti se, että kuten kaikki olette varmaan seurannut, niin tuossa jo 2008 lähtien niin koko maailman talous on ollut aika myllerryksessä ja mä muistan, kun silloin USA:sta tuli ne ensimmäiset tiedot, että siellä on tällainen asuntolainakupla. Ja silloin Hesarin toimittaja, joka on nyt sitten siirtynyt eläkkeelle, mutta pysäytti mun eduskunnan käytävällä ja kysyi, että miten sä arvelet, että tämä vaikuttaa Suomeen? Ja mä vastasin silloin, että ei se mitään vaikuta, että se on niin kaukana se Amerikka. Että onneksi se jäi eläkkeelle, enkä päätynyt tämmöisen lausunnon kanssa lehtiin, koska sittenhän tilanne oli kuitenkin se, että sehän alkoi näkyä täällä. Ja meilläkin tuli paljon niin kuin YT-neuvotteluita, jotka jatkuu edelleen, ja myös työttömyyttä ja talousvaikeuksia. Ehkä eniten se Suomessa just näkyy niin, että kun tämä USA:sta lähtenyt talousturbulenssi, niin vaikuttaa tuonne Eurooppaan, niin kuin tiedetään. Ja meillä iso osa siitä Suomen taloustuloksesta ja siitä, millä pidetään hyvinvointivaltiota pystyssä, niin se on nimenomaan just meidän viennistä sinne Eurooppaan. Eli ihan perinteisestä teollisuustuotteiden ja muiden tavaroiden viennistä. Ja tästä tulee se Suomen kansantalouteen sitten euroja pyörittämään sitä, niin totta kai se sitten tuntuu tämä Euroopan vaikeudet täälläkin. Eli se oli tyhmä ensireaktio Hesarin toimittajalle ja onneksi sen sitten päätynyt sen kanssa mihinkään kommentteihin. Eli kaiken kaikkiaan niin se, mitä eduskunnassa nyt on tehty, niin tosiaan liittyy siihen, että mitä viime keväällä tehtiin näitä kehysriihen yhteydessä, erilaisia ratkaisuja ja sitten nyt syksyllä uudelleen budjettiriihen yhteydessä tehtiin tämä niin kutsuttu rakennepaketti. Koko tämän hallituskauden aikana niin on ollut oikeastaan Vasemmistoliiton mukanaolo, niin me ollaan käydä aika usein sitä eduskuntaryhmässä läpi ja keskustellaan siitä, että saadaanko me tuloksia aikaiseksi vai onko lopputulema se, että meidän pitää myöntyä sellaisiin ratkaisuihin, jotka ei ole meidän linjan mukaisia. Tällä hetkellä ja tähän asti me ollaan oltu sitä mieltä, että me ollaan saatu enemmän aikaiseksi siellä hallituksen sisällä kuin olemalla ulkona hallituksesta. Ja ehkä ensimmäinen, mikä tuli heti hallitusohjelman yhteydessä, oli se, että vuoden 12 alusta tuli voimaan työmarkkinatukeen ja työttömien peruspäivärahaan 120 € korotus, joka oli tällainen ensimmäinen korotus moneen
vuoteen ja itse asiassa taisi toista 10 vuotta olla siitä edellisestä. Et se oli ehkä semmoinen ensimmäinen. Ja sitten toinen, mä oon itse nyt ollut tämän viime vaalikauden ja tämänkin vaalikauden ulkoasiavaliokunnassa, joka käsittelee näitä ulko- ja turvallisuuspoliittisia asioita. Ja mä muistan, kun viime vaalikaudella monta kertaa otti tosi paljon päähän, kun puolustusmenot, niillä oli tällainen ihan oma superindeksi, joka tarkoitti sitä, että kaikkiin puolustushankintoihin tuli automaattisesti tällainen inflaatiokorotus plus 2% vielä päälle. Ja tämä kaikki samaan aikaan, kun meillä esimerkiksi eläkeläisillä oli leikattu indeksi, niin meidän niin kuin puolustustarvikehankinnat ja puolustusmenot oli tällaisessa erityissuojeluksessa. Ja koska niihin ei ole aikaisemmin puututtu, vaan riippumatta muun yhteiskunnan tarpeesta ne puolustusmenot kasvoi koko ajan. Niin tämän vaalikauden alusta, eli hallitusneuvottelujen yhteydessä, tehtiin se linjaratkaisu, että puolustusmenoja myös leikattiin. Ja lopputulemana oli, että 200 miljoonaa euroa. Ja tämä on oikeastaan jatkuvasti, tässä käydään keskustelua, eli pitäisikö puolustusvoimille palauttaa tällainen oma indeksi, joka on riippumaton muun yhteiskunnan tarpeista. Ja vasemmistoliitto on ollut hyvin tiukkana siinä, että ei niin kauan kuin meillä on jotain sananvaltaa. Ja perustelut sille, että nyt puolustustarvikkeille pitää olla niin erityisen suuri indeksi ja lisärahan tarve joka vuosi, on se, että kun on niin teknisesti monimutkaisia laitteita ja se kehitys menee niin voimakkaasti eteenpäin, että Suomenkin täytyy saada hankkia näitä erilaisia sotatarvikkeita. Mutta mun mielestä ei kestä mitään päivävaloa tällainen perustelu, koska esimerkiksi lääketieteessä mennään hirvittävää vauhtia eteenpäin. Sairaalat hankkii monimutkaisia laitteita ja niillä pelastetaan ihmishenkiä. Ja niissä ei ole minkäännäköistä superindeksiä, jota perusteltaisiin sillä, että nämä on niin vaikeita ja monimutkaisia laitteita, että niihin täytyy lisää rahaa saada joka vuosi. Eli sen työttömyysturvan korotuksen lisäksi, niin niitä heti hallitusneuvotteluissa tulleita meidän vaatimuksia oli se, että puolustusmenot on samanlainen menoerä kuin mikä tahansa muu yhteiskunnan menoerä. Ja jos muualta tingitään, niin siitä pitää myös pystyä tinkimään. Ja ehkä sitten kolmantena mä ottaisin sen, mitä tuli tämän vuoden alusta voimaan. Ja se oli työmarkkinatuen puolisovähennyksen poistaminen. Aikaisemminhan, niin kauan kun mä oon ollut kansanedustaja vuodesta 1995 lähtien, niin aina on yritetty saada tätä työmarkkinatukea korotettua niin, että siitä häviää se puolisovähennys. Ja puolisovähennys oli sellainen, joka kohdistui aika paljon nimenomaan naisiin. Eli jos on työttömäksi jäänyt nainen, jonka miehellä on pienesti työtulo, niin sitten tämä nainen jäi kokonaan ilman työttömyyskorvausta. Ja jotenkin se perusteltiin niin, että puolison velvollisuus on sitten elättää tai antaa taskurahaa tai mikä se perustelu sitten olisi. Kyllä. Joo, 400 euroa viisilapsiselle perheelle. Joo. Usein joo. Ja se oli just näin, että se raja oli todella alhainen. Ja jos puolisolla nyt oli ylipäätänsä jokin työ, niin hän ei menetty kokonaan tämän työmarkkinatuen. Ja nyt se on sitten poistunut tämän vuoden alusta. Eli nyt katsotaan, että jokaisella, myös jokainen työttömänä oleva ihminen on itsellinen ihminen, joka ansaitsee sen työttömyyskorvauksen ja tosiaan, ja jos se on kohdalle osunut, niin se on ollut todella paha leikkuri ja tuntunut pahalta. Ja sen euromääräisesti koko siinä budjetissa se ei ole hirveän iso juttu, mutta sitä ei kukaan muu vaatinut, että se oli Vasemmistoliiton vaatimuksesta, että se olisi jäänyt tulematta. Eli nämä on sen tyyppisiä ratkaisuja, jotka olin uusi kansanedustaja silloin 90-luvun laman aikaan, ja silloin tehtiin niitä leikkauksia niin, että ne kohdistuivat ihmisten tuloihin. Ne kohdistuivat lapsilisiin ja eläkkeisiin ja kohdistuivat niin kuin kuntien tällaisiin palveluihin, jotka kouluun ja kouluterveydenhuoltoon ja tämän tyyppisiin. Ja
ihmisten arkipäivästä.